Tultiin tänne Tampereelle. Tämähän on siis, kuten mä nyt oon tuossa messunut, että tää on Suomen paras kaupunki. Täällä on tosin yksi vika. Täällä ei ole vittu raitiovaunuja tai metroja. Täällä pitää verrata jotain bussia. Me oltais Helsingissä, niin me oltais jo Tampereen keskustassa. Okei. Okay. Ehkä käynyt saatan sen raitiovaunu tänne. Yksi. Pari yksi. Mä oon aina jännittänyt näissä kaiken näköisissä mainoksissa, joissa kerrotaan meille näistä hienoista läppäreistä ja muista vastaavista. Kerrotaan kaikkea tärkeitä asioita, kuten muun muassa, että siinä on nopea SSD-tallennus. Kukaan ei vaan viitti kertoa meille, että minkä kokoinen siinä on se tallennustila. Eikä kyllä mitään muitakaan tällaisia teknisiä speksejä. Tuossa sitä on SSD-huippunopea levy 128 gigaa. Et siinä on sentään viitetty kertoa se, että minkä kokoinen se on. Ei kukaan sano oikeesti niin. Sano nyt, se tulee. No sä itse sanoit sen jo. Kaksi. Kolme. Neljä. Mitä jännittäviä asioita pitää laittaa tapaa? Niin on. Viisi. Noin! Kyllä Tampereella on paremmat bussit. Täällä ei ainakaan haise näissä busseissa. Mm-hmm. Mitä nyt minä ja Lusti niin lupu itse? Joo, no meidän hajusta nyt ei pääse eroon millään. Mitä on heitä? Blockfest? Yksi Blockfest. Ei itse vähän helmää. Me ollaan Tampereella. Mitä? Tampereella? Miltä se nyt tuntui, se nysse? Se on ihan niinku bussi.